Driving a very, very hard because we are three persons here. Yeah. Okay. You take a video? Yeah. Nice. Yeah. In the little bit Thailand atmosphere. Yes. Yeah, like that.
not far away. Not far away. No, not yet. After Kapu. No. Okay. Kapu first. Kapu. Maybe not this. What name hotel you live? Maya Talo. Do you know that? What? Yes or not? No. Not sure. Yes or not? Turn around. Sorry. Yeah. We can check next. Maikka, mihin voi maksaa? Ukrainalainen vahvistus. Näytelmä, jossa myös padeilla on iso rooli varattuna. Suomen sarjaväet ovat tässä turnauksessa toistaiseksi esiintyneet edukseen, mutta myös tuhannet tsekkifanit ovat tämän turnauksen aikana pitäneet upeaa tunnelmaa täällä areenassa, joten kaiken kaikkiaan varmasti hieno, huikea kiekkoilta luvassa.
Kositsen iltapäivän pakossa. Täällä etenee. Juuri näin. Ja tiedän, että olet seurannut Suomen otteita ruudun jo välityksiltä. Millä se leikki? Se on se, että Jari istuu. Katrini, joka on siis sekin on Jaager, siellä on se Mekka, siellä on Lekanec viivaleissa, minä pistelen vähän vaikeaa syöttöä, sekin on. Sitten katsaus kotimaan sää. Marjo voittaa.